Kouvolan elinkeinoyhtiö Kinno auttaa yrityksiä koko niiden elinkaaren ajan. Yrityksen perustamisesta omistajan vaihdoksiin asti. Kun olet aikeissa perustaa yrityksen Kouvolaan, tai vasta pohdit, olisiko sinusta yrittäjäksi tai kevytyrittäjäksi. Älä epäröi ottaa yhteyttä yritysneuvontaamme, joka on osa valtakunnallista uusyrityskeskusverkostoa. Yritysneuvontamme on maksutonta, henkilökohtaista ja luottamuksellista. Neuvojiemme lisäksi tukenasi on laaja verkosto paikallisia asiantuntijoita. Palvelumme on kaikille yritystä suunnitteleville, opiskelijoille, työttömille, työssä oleville ja yrityksen ostoa tai jatkamista harkitseville. Yrityksen perustaminen itsessään on tänä päivänä hyvin yksinkertaista, mutta neuvontamme on suunnittelun tukena, jotta alusta alkaen saataisiin parhaat mahdolliset edellytykset kannattavalle toiminnalle. Tarvittava rahoitus järjestyisi ja yrittäjän toimeentulo turvautuisi alusta alkaen. Henkilökohtaisessa keskustelussa liikeideaa käydään perusteellisesti läpi. Erityistä huomiota kiinnitetään liiketoiminnan kannattavuuteen ja rahoitukseen. Tervetuloa alkavan yrityksen neuvontaamme, niin pohditaan yhdessä yritystoimintasi edellytyksiä. Lopullisen päätöksen yrittäjäksi ryhtymisestä teet kuitenkin sinä itse.